ohjaita ja huutaa sillä ja haukkua ja kaikkea. Koska Tuukkakin haukkuu Marttiin tonne luureihin, koska Tuukalla on mihin mahdollisuus. Mutta tää on mahtavaa jotenkin sillä tavalla, että tulee työpaikalla tilanteita, jolloin esimiehet joutuu tekemään niin kuin hierarkiassa sua alempia tehtäviä ja silloin me voidaan antaa koko rahan edestä takaisin. Se on ihana fiilis. Kannattaa kokeilla muidenkin, eli huomenna kun menette työpaikoillenne, niin sanokaa esimiehille ne suorat sanat. Sanokaa, että Tony the Rocket lähetti terveisiä, että niin, vaihda paikkaa Martin kanssa. Martti, sä oot saanut kuulemma paljon viestejä. Ai mistä mä tiedän? Ja siellä on tullut semmonen viesti, että mistä mä tiedän, että Martti on tiukka. No kuule, Jari Hakkarainen, eli Jarre kertoi. Ja kuulemma on niin tiukka, että edes Mobil 1, joka on voiteista mahtavin, ei riitä. Että sillä tavalla. Jarrelle terveisiä, nyt tämäkin paljastui. Minähän en itse ole ollenkaan tiukka. Hyvinkin löysä kaveri. Mitä mieltä on Anetesta? Kenestäköhän Anetesta mahtaa olla kysymys, mutta ketäs Anetteja tässä nyt? Luettelepas. Johannan mielestä meikäläinen on seksikäs. Kannattais mennä hoitoon sinunkin. Mutta kiitos vaan, jos näin. Tuo oli itse asiassa aika hyvä läppä. Tommosia tarvitaan lisää. Niin hei, jäi toi Anette vaivaamaan. Ketäs Anetteja me tunnetaan? Niin Nightwishin Anette, ei se oo kyllä. Se on aika lepakko. Ei oo hyvä. Ketäs muita tulis mieleen tästä nyt? Mulla on pari friendiä Anetteja, mutta ne ei oo kyllä lähetellyt mitään viestejä. Niin ja sit on se Anette Latvapiikkilä. Tää rallitoimittaja. Se on helmimimmi. Ja vielä hauskakin. Sitten tulee hyviä vitsejä aina. Ei mulla tuu ketään muita mieleen nyt tästä. En muista. No, ei se mitään. Siellä tuli taas joku, että ei oo puuhöylä. Hehehehe. Vitsi, älypää tuhlaa rahojaan tollasenkin. Kannattaa maksaa ton verran siitä, että saat lähettää sinne viestiä jotain julkaista. Minä! Mikä täällä haisee? Minä! Joo, toimii. Jyrsiä. Mä ihailen näitä monitoreja. Nää on jotenkin niin kuumottavia. Itse on muuten pojat laittanut hienosti lavasteet tänään. Kato, Martti skarppas vähän myöhään. Hän tuli pikkasen sumusena. Jos huomasitte kotikatsomassa, että siinä alussa oli pientä sumua, niin se ei johtunut televisionne huonosta kuvalaadusta, vaan kameramiehemme Martin kämmäilystä. Mutta tiedätkö mitä, Martti? Sulla on tullut ihan sikana viestejä sinne, kaikkia kannustavia, että Martti, ole vahva ja älä usko, sä oot ihana ja tämmöstä. Martti on ihana, määrätyllä tavalla. Martti on ihana silloin, kun Martti on aina bänditreenikämpillä hirmupäissä. Sitten se vetää sen. Ding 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 ding. Joo. Hei, sinne on mennyt taas 09701 kärki paikalle. Eli 2 kimppa näyttää olevan siellä. 050353 on tuossa sämpylässä, eli sandwichissa. Ja 1 ja 3 painostaa 2. Kannattaa väsyttää sitä 2. Se voi vielä antautua ja pudota pois. 12 minuuttia. Vitsi, mä oikeesti ajattelin, että mä olisin jaksanut vetää tän koko tunnin, mutta kyllä tää on aika... Nyt mulla loppuu piuhoista matka. Kyllä tää on aika hyydyttävää jätkä. Täällä on muuten varmaan 73 astetta lämmintä täällä studiossa. Ihmekkä, että misut viihtyy pikineissä. Mutta ei se mitään, meikäläinen ei täällä pikineissä esiinny.
vielä. Paitsi suurta rahasummaa vastaan. Minä olen valmis myymään mitä vaan ja tekemään mitä vaan, jos rahasta sovitaan. Tämä on lupaus. Kaikelle on hintansa. Anette on kuulemma friendini blondi tyttö. Mulla on yksi friendi Anette nimeltään, mutta en ole nähnyt monen vuoteen jo. Silloin se oli punapää, kun viimeksi on nähnyt. Vai munapää? Eikö punapää? Mutta ei se mitään. Saattaa se olla joku muu tuttu. En tiedä. Joku laittoi viestiä, että Martti sydän. Martti, susta haaveilla. Tuu Martti käymään tässä ruudussa. Ei kuulemma tuu. Martti ei suostu olemaan speedoissa ruudussa. Aha, siellä tuli viesti, että taidat tietää kakkosen väsyttämisestä, vai mitä Martti? Kyllä. Martti veti mustiksi kuva ja meni jemmaan. Voi kertoa, että Martti lopetti kilpaurheiluuransa sen takia, koska hän halusi aina olla kakkonen. Hän nimenomaan jättäytyi kärkipaikalta, että sai olla kakkonen. Martti, hyvät naiset ja herrat, on kakkosmies. Martti on kakkospesän ykköspolttaja. Martin lempiohjelma on ajankohtainen kakkonen ja pikkukakkonen. Ja Martti katsoo ruokaohjeensa Patakakkosesta. Ja mitäs tässä nyt mieleen tulisi vielä? Ei nyt tuu. Martti muutti Kallioon toiselle linjalle. No, Martti katsoo aina kakkosen säätä. Ja välillä vilasee kolmoselta Visa Salojärveä. Se on Visa muuten hyvä jätkä. No, Visa on mahtava tyyppi. Kyllä. Mut se Martista. Toistaiseksi. Katsotaan sitten taas, jos Martille tulee jotain viestiä, niin kerrotaan taas Martista. Otetaan sinne Martti-vartti. Ja kerrotaan aina Martista pieni vinkki. Mutta Martti on vapaa antautumaan kenelle vain, mikäli siellä joku halukas on. Ja tiedoksi. Ja siellä kuulemma taas hiljentynyt linjoilla nämä kaksi pelaajaa, jotka siellä ovat keskenään väännelleet, niin ilmeisesti joko innostuivat Martin kakkosfiiliksistä ja rupesivat valmistelemaan ja väsyttämään itseään, tai sitten he säikähtivät siitä ja lähtivät menemään. Kato, taas Martti vetää vähän skarppia. Mahtavaa. Martin mielestä toi on jotenkin hieno juttu. Mun mielestä toi osoittaa vaan epäammattimaisuutta. Toisin kuin täällä kaikki muut ovat niin ammattimaisia tänään. Tänään on tällainen päivä. Mutta tulipahan täkin koottua sitten, ettei siinä niinku mitään. Siellä alkaa kuulemma ohjelmapojatkin vähän puutumaan jo. Kyllä pojat, pitäkäähän paikat jäykkänä. Me tulemme taas. Eikö sieltä tule enää vääriä vastauksia ollenkaan? Tai mitään sellaisia, mitä voisit laittaa tuohon ruutuun. Joku kysyy, että miksi tätä pitää juontaa. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Mä kysyin tuossa ennen lähetystä, kun mut pakotettiin tänne ruutuun, että miksi tätä pitää juontaa. Miksei me voida vaan pistää toi grafiikka ruutuun ja näin poispäin. Ei täällä olisi niinku... Täällä mä veikkaan, että katsojat viihtyisi tämän ohjelman parissa huomattavasti enemmän, mutta ei. Kuulemma pitää täällä jonkun apinoida. Tällä kertaa se oli minä. Ja edelleen 050 353 on tossa 09701 sandwichissa. Tuolta puuttuu Tuukka 3. piste. Huolellisuutta, vänrikki, kouri. Joo. Mä veikkaan, että meikäläisen sähköposti on huomenna aamulla aika täynnä viestejä esimiehiltäni ja ne eivät ole hyvän tahtoisia, mutta enpä taida huomenna lukea niitä ollenkaan. Älä itke. En. Olen itkenyt viimeksi ala-asteella ja silloinkin, kun luokkakaverin potkasi meikäläistä säkeille. Silloin tuli itku. Voin kertoa, että tulisi myös tällä hetkellä, jos näin kävisi.
Mutta silloin se oli vuonna 80. Veikkaisin 5 tai 6. Hei, joku kysyy Martilta, että lähdeks kahville Vammalaan. Jos joku asuu Vammala-nimisessä paikkakunnalla, niin Martti ei kuulemma lähde. Hän on juuri ollut Turussa Pallivahassa. Siellä joku laittaa, että paljon haluat, jos